Pikku vepsapossu. Tässä on pieni Jyri. Tässä on... Ja tässä on isäpossu. Pipsa... Lakho. Saleroke. Nämä tullut noasmit. Lotta Lampi kanssa. Heippa Lotta. Heippa Pipsa. Miksi sinulla on naama? Happy Meal, jos siinä ei ole ranuja. Mikäs voi olla? Siksi, ettei kukaan tunnista minua. Minä olen. Reikko koira tuli leikkimään. Heippa Pipsa. Heippa Lotta. Mitä? Minä olen salakerhossa. Niin minäkin. Oo. Pedro Poni, Kati Kissa ja Johanna Jänis tulivat leikkimään. Heippa! Lotalla ja Pipsalla on salakerho. Voimmeko me tulla salakerhoon? Kerhoon on tosi vaikea päästä. Teidän pitää sanoa tunnussanaa. Giggeli! Giggeli! Minulla oli eri sana. Giggeli! Olemmeko nyt salakerhossa? Mitä me tehdään? En tiedä, mistä te puhutte. Näyttäkää, miten te... Näyttäkää! Pipsa voi näyttää. Sinulla on naamari päässä, Lotta. Hyvä on. Isäpossu lukee lehteä olohuoneessa. Mitä siellä puuhataan? Haluaisitteko mehua keksien kanssa? Minkä keksien? Siinä se. Oikein. Mitä nyt tapahtuu? Varokaa. Sopa sinua niis. Sinä puhut isälle. Mutta älä sano mitään meidän salakerhosta. Heippa! Aha, sinä olet äiti lammas. Mitä kuuluu? Voi ei! Olen aina halunnut olla... Voinko tulla mukaan? Et voi tulla, isä, koska sinä olet... Minun äiti on... No, sinun pitää tietää oikea taikasana. Joka on? Oikein! Mitä teen nyt? Varokaa. Seuraa äitiä salaisesti. Olen aina halunnut olla... Eivät kaikki voi olla... Ei se olisi enää salainen. Ei sen välttämättä tarvitse olla salainen salakerho. Se voisi olla ihan kaikkien salakerho. Ja kaikki saavat olla... Voi kivaa! Sopas